Hyvää päivää kaikille. Minun nimi on Marttosen Pasi Kotkasta, 47V taksinkuljettaja. Ja miksi olen tässä videolla teille esiintymässä, niin johtuu siitä, että kerron teille 41 vuoden tarinan Kuortin kartanosta ja 10 lapsista. Ja koska itse sairastuin leukemiaan 87, kun olin 9-vuotias, niin ja miksi näin videolla, niin pari viikkoa sitten löytyy päästä kasvaa ja se leikataan nyt 2 viikon päästä pois, niin teen tämän videon, kun vielä siihen pystyn kaikella varmuudella. Ja jotta päästään asiassa niin kuin eteenpäin, niin aloitetaan sieltä alusta. Eli vuonna 1982, milloin kaikki sai alkunsa, niin Mirja Pyykkö teki ensin dokumentin osasto 10, mikä johtui siitä, että siihen aikaan niin aikuisten syöpähoidot oli ihan ok, mutta sitten lasten kohdalla niin se oli aika heikossa jamassa, minkä seurauksena sitten Mirja Pyykkö yhdessä 3 helsinkiläisen uimaopettajan kanssa, josta yksi oli Tauno Taukka Taleva ja toimi meidän leirinvetäjänä yli 10 vuotta. Ja sitten oli Helsingin lastenklinikan professori Halman, joka oli myöskin mukana tässä keräyksessä. Ja ensimmäisen kuukauden aikana se keräsi 1 miljoona markkaa ja yhteensä vuonna 1982 niin 4 miljoonaa markkaa, mistä sitten suurin osa rahaa käytettiin nimenomaan lastenklinikan ja sen osaston kuntoon laittamiseen ja henkilökuntaan ja tähän kaikkeen liittyvään. Mutta sen lisäksi myöskin perustettiin HYKSin lapsisyöpäpotilaiden vanhemmat ja ystävät ry, eli aloitettiin järjestötoiminta, mikä tunnetaan tätä nykyään nimellä 10 lapset. Ja myöskin tämän keräyksen johdosta niin Pertunmaan kunnalta ostettiin Kuortin kartano, mikä lahjoitettiin 10 lapsille leiri- ja kurssikeskukseksi. Ja se on vuodesta 1984 toiminut paikkana, jossa syöpää sairastavien lapset ja nuoret sekä heidän perheensä voivat levähtää, saada vertaistukea ja viettää yhteistä aikaa turvallisessa ympäristössä. Ja tosiaan tämän minä allekirjoitan, koska minä olen käynyt siellä leireillä niin vuodesta 88-98 lähestulkoon jokaisella leirillä. Joten tämä niin puhutaan sellaisesta paikasta, mikä on nyt toiminut 41 vuotta. Ja nimenomaan se ei ole pelkästään vaan ne lapset ja nuoret, vaan se on koko heidän perheensä, että siellä on myöskin sitä muuta tukitoimintaa ollut koko tämän ajan. Ja minun henkilökohtainen kokemus siitä, että mikä Kuortin kartanon merkitys on, niin se oikeastaan korostuu siinä, että ensinnäkin sinne oli aina kiva mennä. Saat olla siellä sellaisena just kun olet. Kukaan ei tus kysyä sulta mitään, että mikä sulla on ollut ja mitä muuta, vaan jokainen sai olla ihan omana itsensä. Eli tuo määritelmä, mikä tuossa äsken luettelin, niin se on kyllä niin kuin pitänyt koko tämän ajan ja pitää yhä edelleen paikkaansa. Ja häkellyttävin kokemus Kuortin kartanosta on se, että tätä nykyään retroleiri kokoontuu kerran vuodessa, mikä tarkoittaa meitä vanhoja leiriläisiä. Niin 23 kävin ensimmäisen kerran viikonloppuleirillä. Ja sille, että suurin osa ihmisiä en ole nähnyt 25 vuoteen. Tässä oli välissä 25 vuotta. Ja sitten kuitenkin, jos mietitään, ota minkä yhteisö tahansa, on se sitten työporukka, luokkakokous, pistätte 25 vuoden jälkeen samaa paikkaa viikonlopuksi, niin voi tulla sellaista pientä räiskymistä tai ylilyöntejä tai muuta, mutta meillä ei ollut mitään, se meni ihan täsmälleen saman kaavan mukaan. Myöskin ohjelma oli hyvin saman kaavan mukaan kuin 25 vuotta sitten, että oli iltaohjelmaa ja kaikenlaista tällaista pientä hauskuutta. Mutta se, mikä oli minulle se henkilökohtaisesti häkellyttävin kokemus, niin oli nimenomaan se, että minä en ole nähnyt ihmistä 25 vuoteen ja niitä oli monta. Niin mulla tuli sellainen ajatus, että vastaan meitä on eilen näin. Eli minä olen kantanut niitä ihmisiä kyllä mukanani joka päivä tässä tämän ajan. Että ei se ole siitä niin kuin kadonnut mihinkään, vaikkei niitä on nähnyt.
niin se, että minun mielestä siinä niin kuin korostuu se, että mitä tämä kartano on merkinnyt koko tämän ajan minulle ja tulee myöskin merkkaamaan jatkossa ihan samaten niin kuin nämä kaikki ihmiset, mitkä siihen on liittynyt. Ja nyt sitten kun puhutaan, että mitä se minun kohdalla oli lapsuudessa, se, että leukemia tuli. No ensin oli tilanne tietysti se, että kun mä sairastuin, niin se, että selviytymisprosentti oli minulla ollut kuulemma 35. Ja mä olen muistanut sen koko ikäni, että mulle ei varsinaisesti annettu ennustetta. Ja nyt sitten kun mietitään tätä Mirja Pyykän dokumenttia ja mitä siitä seurasi, niin mä uskallan väittää, että minun kohdalla oli kyllä tilanne se, että jos tuota keräystä ei olisi toteutettu, niin minun matka päättyi sinne vuoteen 87. Tosin 90, siis lääkehoito kestää 3 vuotta siihen aikaan, niin 90, kun sitten lääkärit totesi minut, että nyt olet terve, niin ei myöskään osannut sitä sanoa, että miten me paranin siitä niin hyvin. Ja sitten vuoden 90 jälkeen, niin siinä seuraa 5 vuoden varoaika. Minä aikana leukemia todennäköisesti uusiutuu, jos on uusiutuakseen. Ja jos se ei uusiudu, niin silloin voi huokasta helpotuksessa. Että mulla meni 8 vuotta siihen, niin kun, ennen kuin pystyi huokaseen helpotuksesta, että nyt se olisi niin kuin ohi. Ja sitten toinen asia, että kun olet 9-vuotias, kun sairastut, niin se, että se henkinen puoli, niin sehän iski vasta sitten teini-iässä, ennen kuin me edes ekan kerran tajusin, että hei, mullahan on ollut syöpä. Ja tosiaan, niin nyt kun puhutaan kvarttinkartanon merkityksestä, mitä puhun nyt ihan omalta osalta, niin tästä on jonkun verran puhuttu myöskin näiden muiden vanhojen kanssa, niin kyllähän se niin kuin, meillä monella oli sitä, että sellaista koulukiusaamista ja sellaista oli. Ja se, että minäkin kun olen ollut pieni kokonen silloin ala-asteella ja yläasteella, niin se, että minähän olin koulukiusattu ensimmäisestä luokasta viimeiseen luokkaan asti. Ja sitten leukemia ei ainakaan asiaa yhtään helpottanut, kun sytostaatit ja sädehoito vei hiukset päästä, niin sittenhän minusta tuli kaljupiatari. Niin se, että kun mietitään tätä kartanon merkitystä tänä päivänä tässä nimenomaan siinä jälkihoidossa, että lääkehoitohan on nyt hyvällä mallilla ja se on ihan eri luokkaa kuin mitä se minulla oli aikanaan. Mutta sitten, että kun kartanossa hoidetaan sitä jälkihoitoa ja siellä niin kun on se turvallinen paikka olla, niin se, että kun mietitään tänä päivänä, että jos itselleni ajattelisin näin, että tämä leukemia iskisi nyt, että me ollaan nyt 9 ja nyt kävisi uudestaan tämä, niin tänä päivänä voisin kuvitella, että tuommoinen kaikenlainen kiusaaminen ja muu niin on vähän toista luokkaa kuin siihen aikaan, että se ei ole helpompaa, vaan se saattaa olla hyvin paljon vaikeampaa. Mutta näin niin kuin yleisesti ottaen, niin se, että mitä työtä siellä kartanossa tehdään, niin se on erittäin tärkeää. Ja myöskin ne ihmiset, ketä siinä on ollut mukana, että mä mainitsin Taukan, siitä löytyy tuolta sitten lisätietoja. Ja se oli niinku tavallaan se meidän isähahmo siellä leirillä, koska se oli aina paikalla. Sitten oli myöskin toinen, joka on pakko mainita erikseen, niin oli Kurpan Tuula, kartanon emäntä, siitä ensimmäisestä päivästä asti 34 vuotta. Ja joka kerta kun viikonloppuleiri tai leiri alkoi, niin Tuula otti joka ikisen vastaan aulassa. Niin se, että tässä on ollut tällaisia hienoja ihmisiä mukana paljon. Ja sitten kun mietitään, että tarina on jatkunut vuodesta 84, eli 41 vuotta, niin sitten kun mietitään, että minkälainen ihmismäärä siinä on niin kuin kartanon läpi kulkenut, niin sehän on ihan käsittämätöntä. Mikä myöskin, sitten kun puhutaan itse kartanosta, niin siis kartanohan on rakennettu 1929 kunnalliskotina. Ja silloin just sen keräyksen jälkeen niin se on ostettu 83, minkä jälkeen se on siitä remontoitu
tähän tarkoitukseen sopivaksi. Ja mun on pakko mainita siitä remontista sen verran, että kun mä olen ensimmäisen kerran käynyt kartanossa 88 ja viimeisen kerran 2023, niin se mikä on minun mielestä häkellyttävää, että kun puhutaan yleisistä julkisista tiloista plus koko niin kuin kartanon koko olemus, niin se, että se on noin 90% varmaan samassa kunnossa kuin mitä se oli vuonna 1984. Et silloin kun se remontti on tehty, niin se on tehty erittäin hyvin. Totta kai kylppärit ja tällaiset, niin niitä on päivitetty vuosien varrella pakonkin edestä. Mutta tolleen noin niin kuin yleisesti ottaen minun henkilökohtainen mielipite on sitä, että kun kartano täyttää kohta 100 vuotta, niin se todennäköisesti pysyy kyllä pystyssä toisetkin 100 vuotta ilman, että tulee sellaista tilannetta, että se alkaisi niin kuin vähän lahoaa käsiin. Ja puhutaan kuitenkin 3 isosta kerroksesta rakennuksesta, että puhutaan paljon pinta-alaa, niin se, että se on yhä edelleen tänä päivänä, kun astut kartanoon sisälle, niin kun katsoo sitä, että miten hyvässä kunnossa se on, ja sitten kun se on pysynyt saman näköisenä koko tämän ajan. Joo, eli tosiaan tällaisella asialla lähestyn teitä. Kerron tämmöisestä paikasta, mikä sijaitsee Heinolasta noin 35 kilometriä Mikkeliin päin. Tätä nykyään taitaa olla Mäntyharjun kuntaa. Mutta niin tosiaan, tässä tulee ohessa nyt sitten lisätietoja tähän liittyen. Mä suosittelen, että käykää katsomassa. Tutustukaa ja sitten toimikaa parhaittenne mukaan, miten katsotte. Niin, mutta se, että tämmönen tarina mulla nyt tällä kertaa oli. Kiitän kaikkia, että jaksoitte katsoa. Ja jotta tästä nyt ei tule liian pitkä video, niin toivotan kaikille hyvää päivänjatkoa. Ja tutustukaa siihen materiaaliin, mitä tämän mukana tulee. Ja sitten sen mukaan, niin jos olette minunkaan samaa mieltä, että tämä on muuten aika iso ja tärkeä asia, mitä me just kerroin, ja siellä tehdään niin tärkeää työtä, niin sen jälkeen toimikaa niin kuin parhaaksi näette. Kiitos.